Me ollaan eksytty. Ollaan jossain... Missä me ollaan? Herttoniemessä. Kello on 6.05. Ootellaan, että tämän päivän uhri saapuu paikalle. Niin. Sami luulee menevänsä töihin, mutta niin ja jättääkin se tähän meidän hyviin oteisiin. Hyvää Moi huomenta. Sami. Päivää. Tiedätkö mitä tää tarkoittaa? No, Nyt lähetään. No niin, hyppää kyyti. Mennään. mulla pitää töihin mennä. Mä oon ilmoittanut sinne alkuviivassa sopimaan, että sun ei tarvitse. Ja just tuli viesti, että pitää mennä muuta vauhilla. No eikä tullut. Syöty, että sitä maksua. Siellä joku yksi sanoi, että joo kaikki samasta. Sitten, että kukas se on? Kortit pöydällä. Mut ei. Tiedätkö nyt mihin me tullaan? Sinnekö piti? En tiedä. Herättääkö tää mitään epäilystä? Mä vedän tuohon. Terminaali. Toyota. Käydään moikkaa Niko. Tompa kamera päällä. Ei vasta. Se vastaa mulle. Se ei tykkää musta. Sama. Jännä homma, että kun mä oon kaapannut sut aamulla niin kun matkaa, että se ei enää vastaa mulle illan puhelimeen. Kyllä Sami, hei kato, tää teidän suunnittelema juustoviini-ilta, niin kyllä se tulee vielä toteutuu se. Mut ei välttämättä ehkä ihan niin kuin te luulette. Ja ainakaan tänä viikonloppuna. No ei ainakaan tänä viikonloppuna, ei tapahdu. Koska sulla on huomenna ajopuero heti aamusta, sun pitää olla selvinpäin. Ainakin polkupyörällä. Okei, mä pääsen Bemmin luokkaan. Jepakko sai taas, se oli 6 kierrosta. Satana metrin päässä ruudusta. Se yrittää kato surittaa siihen lähtöjälkeen. Onks turvallinen? Jotakin me istutaan vittu vapaa. Sä oot selvinpäin vielä, sä et ymmärrä tähän. Noniin, 3, 2, 1, aja! Tuo on nopeasti! Älä Ai kato, täältä lasketellaan vaan. Joo. Sami. Polkee! Ai ajaa ylivoiman. Odota vähän. Sami, kannattaa polkea. Jää! Äkkiä nyt! Ne tulee jo! Jesse voitti! Ai toinen. Oho, ei osu. Ei se ollut mikään lämä. 76. 76.
Okei. 3 vaan. Joo. Siellä on hanskatkin, jos sä haluat hanskat laittaa. 114. Viimeinen. Nyt se 130. Ja mulla on rannari, sulla on lämmö. 147. Jumalauta! Ja mulla on 3 rannaria. Oho! Aika kova. No mullakin meni. 147. Kyllä. Eka, että taisi ottaa kyllä mailan nopeuden. Täysikö tossa? Varmaan, mutta Rannarit varmaan niin. joo. No siis Svenssonin. Niin. No niin. 140. Tää. Jääks yhä? Jäi vielä. 76. Vetää ohi maalista, niin tulee kovemmat lukemat. Niin. 72. Nyt ei oo tänne. Toinen. Toinen kävi. No niin. Kokeilemaan. No kai, me voidaan käydä kokeilemaan. Me tullaan verran. Tulkaa verkon Ei ihan ottanut muuten oikeeta. Missä kohti? Onko se tuossa lähellä? Vähän siitä, että missä se... Ois eri mailla, niin ois ollut hyvä. Niin on. Oho. Ei niin, ja mä koitan vielä lämmöstä. 113. 119. olla maalissa. Mä oon ollut kerran. Ootko? Ei vittu, en menisi. Yksi tuolla lämmöllä. Jos Sami sais päättää, niin Jesse olisi tullut tänne ollenkaan. Niin. Mut se ei onneksi saa päättää. 16 viikkoa Jesse on sanonut, että hän haluaa haastaa Samin tässä. Keppihevosraata. Nyt tullaan sun bravurialueelle. Kato, kun sä lähet tästä, sä painat nappulaa. Meillä oli ihan vittu muutama happi täällä. Näin on kun kieltänyt, että sit kun sä tulet maaliin, niin sä painat nappulaa. Elikkä tuolta lähetään, toi nyt lähtee. Painonappi. Eikö tässä on kato kasvaa? Oli ykkönen. Missä on ykkönen? Tästä mennään tänne. Okei. Sitten tulee ottaa toi. Sitten tonne. Renkaiden yli, sit nää 3 ja nappi. Ota tää reitti. Eli onks reitti tähän? Tää on vaan lämmittelyä, sit mennään tohon, missä voidaan nostaa näistä. Tiukka käännös. Uskon, siinä on ainakin ovi tossa. Yli. Tällä puolella. Tuota ja maalle. Joo. Ja tohon pitää. Joo, lähtiössä ja Joo. Okei, sun vuoro. sä saat aloittaa tän. Mä aloitin viimeksi. Missä Ei, mut pitää olla keppihevonen. Keppari. Ai Missä niin, keppari on? Se pitää Kyllä on olla. omat. Tuolla, karsinassa. No karsinnassa sieltä. Ai jää, kato Ai, siellä. sä saat Sami, ei tuu hakee heppa. Sieltä, me valitaan. Ei nyt vielä. Me hakee heponen. No karsinassa tuolla. Onks tää kruuna vai laava? Oh. Tuo mullekin. Ei kun meet hakee. Valikoima oma. Mä en tonne hankkiin. Tää on hyvä tää. Tummatukkainen. Jaha, molemmilla on tummat. Oh, me otettiin Te tälle. tykkäätte tummista selkeästi. Tumma. Sami vaihtaa. Joo. No niin. Okei. Yes. Sami on rehdannut nyt. Oh. Ja tässä on sitten aika. Tulee tähän. Aika tulee siihen. Sä aloitat. Sä voit mennä. Sami aloittaa. Minä vai? Joo, mä voin aloittaa sitten toisen radan Pitääks tää olla näin? Mä voin. Joo. Ja sä... Ei, kun minä itse. Minä itse. Pidät itse kirjaa. Et sä voit Ei voi noin lähteä. Et sä voi noin lähteä. viivalta. Tosta lähtee. 1, 2. Ei se.
Se heppa ei oikein nyt oo mesta. Hyvin menee! Hyvin menee. Anna mennä! Vasen. Hyvä. Siitä. Ja niistä yli. Vielä! Jaksaa! 21, 25. Kova. Aika kova. Mä veikkaan, että nyt joutuu. Nyt oli kova. Nyt Sepa. Joutuuks? Nyt joutuu vähän painaa, onko se nollas? Oh. 21, 25. Joo. Parasta. Onks tuo ketään mitä se ei osaa? Ei. Mene! Niin, sä oot jäljessä 10 sekkaa jo. Meni jo. Come on! Hetkinen. Ei mene aika. Ei mene aika. Eikä aika edes mene nyt vasta. Okei, uusiksi. 2, 4, 1. Ja 2, 4, 1. Kato. Miksi se lähti? Vladi. Mikä se osaa? En mä tästä. Tossa se jotain Se kolmas. nollaa. Nollaat se iteksä. Jessel meni vaan 2 sekuntia 41 sadasosaa. Sun meni 21 sekkaa. Lähteekö se nyt kun painaa? Nyt se on nolla. Äläpä. Joo, nyt on 0. Noniin. No niin, nyt uudestaan. Tehdään silleen, että Uudestaan. Haluatko sä vähän Kalle? Ei. Sä vedät suoraan. Kahtakau. Mä lyön sen ja mä sanon hep, kun toi lähtee. Ei tuu turhaan juoksua. Niin kai me huudetaan, jos se ei lähe. Lyö vähän myöhempään, niin saa mennä tuolla. 3 lähtee. 1, 2, 3. Lähti. Lähti. Vitonen mennyt jo. Mene. Sami kohti ihan Nyt. tuohella. Vielä jaksaa! Come on! Vielä maakkui! Come on! Yes! Voitti! 17.69. Oi nyt 3 ei enää meni! Oho. Mut siis kai Samikaan niinku hidas on. Hyvä poika! Hyvä ratsu! Poika. Sillä, että me jaksamme äsken jää veljesten väliin. Männepä. Kamera käy koko ajan, koittakaa nyt ottaa sitä paikkaa. Onko nyt hyvä? No vittu se Mersun merkki ei näe, kun Jölberillä on niin iso Jölberi. No joo.